päivä tuorekkirallia takana ja se on miesten laji ja auton koeponnistus rataa. Hieno reissu uudestaan. Aina voi tapahtua jotain moottoriurheilussa ja tällä hetkellä niin mua on erittäin tyytyväinen, että meillä on hyvä mekanikko mukana, koska kone käy, kierrokset on korkealla, mutta kone ei vaan mene eteenpäin, eli meillä on selkeästi kytkin ongelma.